Olemme täällä luostarialueella ja soittaako ne näitä kelloja nyt meille sitten. Tämä on upealla paikalla järven rannalla. Olen täällä luostarin rannassa ja meille juuri esiteltiin tätä kivikirkkoa, jonka kupolit tässä nyt näkyvät. Ja tämä on 1500-luvulta. Ja tämä harmaa pieni rakennus tässä, jossa on myös kupolit, niin, tai tällainen, mikä tämä nyt on, niin on kaivo. Siellä on kaivo sisällä. Sitten tuo täällä järven rannassa, niin täällä on jäät juuri lähtemässä ja täällä on ilmeisesti kalan viljely tai he varmasti kasvattavat tuolla ponttoonin sisällä jossain kassissa kaloja. Ja tämä on aivan harmaata tämä jää ja tuolla on tuommoinen pieni rakennus, mutta minä en mene sinne rakennukseen. Nämä näkymät täällä luostarialueella, nämä ovat huikaisevan kauniit. Tässä on tämmöinen pikkuinen yksityinen sasuma ja tuolla on tuo järvi, josta on juuri jäät lähtemässä. Tässä on vanhempi. Tällainen puurakennus, jota ilmeisesti on myös rakkaudella korjattu ja huollettu. Täällä munkki kertoi meille, kuinka täällä on myös ollut joskus tulipalo ja kaikki paitsi tuo kivirakennus on tuhoutuneet silloin. Ja täällä on myös
ollut erinäköisiä aikoja. Välillä on ollut vain 3 veljeä rakennustöissä. Täällä on sellainen määräys ollut Venäjällä, että tästä kilometri joka suuntaan on saanut ottaa puita, mutta tänne ei ole saanut ottaa mitään rakennusmiehiä, vaan täällä on täytynyt munkkien siis itse rakentaa näitä rakennuksia ja huoltaa.